Tervetuloa. Mikä koodi antoi plasma näin keskiviikko? Onko se keskiviikko? Perkele torstai aamuko se? Kello kohta 7. Tuhkan pois tuo rakennon, en oo vielä siiloon perehtynyt. Tätä muuta tekemistä. Niin, vikakoodi antoi plasma, että ei oo paineilmaa. Niin. Sähköt on varmaan pätkinyt, kun on tullut niin kauheasti. Mitä tää sanoo? 40, joo. Se on paha jääneen tämä ruuvikompuri. Katsotaan siitä. Niin kuin taajuusmuuttaja on tuossa, niin sehän pyörii just sen verran, kun tarvii ilmaa. Se räpsähtää pois pieltä, kun siinä on joku katkos. Joo. Täällä on tuhka kuin tyhjä hakesilo odottamassa. Tuollaisen tämä minun ruuvi tekee, kun se harostelloo tyhjiä. Tuosta puotin tuolta siis yllältä tuommoinen köntti vielä, niin pärjää nyt tunnin pari tuossa. Aika kätsää on tämä väliovi kyllä tässä on siilossa, että pääsee tuonne kahtelemaan. Tuo tullaan mutterilla kiinni. Joo, nyt siellä on varmaan paineilmaa. Pitää lähteä jättämään osan leikkuun. Nyt katsotaan tätä tuhkanpoistojuttua. Tuhkaruuvi on. Seinä tullaan olemaan jossain tuossa. Pikkusen ylettää ulkopuolelle. Omasta mielestä minä tiedän mahdollisimman vähän siihen pittuutta kaikesta huolimatta. Tässähän se on se, siksi siellä kohtassa se on semmoisella kukkulalla se koko pannuhuone. Siihenpä saa tuhka-astian kyllä penkkaan laitettua, miten huvittaa. Mutta nämä alkuperäisiin luukkuihin väkersin tehdä läpiviennit. Nehän on hienosti eristetty paksulla palovillalla, niin kuin tuossa näkyy. Tämä nyt on tosi huoltoystävällinen juttu, kun tuhkassahan on kokkareita ja kiviä ja kaikkea voi olla. Niin tämä jääpi tämän näköiseksi tieltä. Tämä täyttyy tuhkalla jonkun verran tämä juttu tästä, mutta siinä on se hyvä puoli, että kun ei ole kääpäisessä kourussa tuo ruuvi, jos siellä se vaikka se kivi on, niin se todennäköisesti tämä ruuvi potkaisi sinne syrjään, sinne tuhkaan, ja se ei jää tuonne väliin sitten. Tämä antaa vaan täyttyä sen, että sillä nyt ensimmäiseen kahteen viikkoon välttämättä tuu tuhkoa yhtään tuosta ruuvista, tai viikkoon ainakaan. Ja sitten se, että tosiaan niin jos jotain tulloo, niin tästäpä pääsee luukusta kahtumaan ja ottaa lapiolla tai emurilla tai jollain ja ihmettelee, että mikä siellä on. Ja tosiaan tuhkaruuvi pyörii todella hiljaa tällä lailla näin. Ja se pyörii aina kun poltin ruuvikin, hakeen ruuvi. Siis se nyt pyörittää lautasta tuo, koska tuo palopiahan puottaa tuolta ihan keolasta viimeiseltä
Onko se näitä tieltä 7-8 senttiä on, mistä se tuhka tipahtaa tähän ja se lovaatuu tosi tehokkaasti. Että jos niinku kaikki muu pitää olla varma toimista, niin pitää se tuhkan poiston niin olla, koska varsinkin kun se noin pienelle alalle puottaa, niin se tullaan tosi äkkiä niin sinne palopiehän kiinni se tuhka. Kun sitä ei kukka ole sille levittelemässä. Että semmonen niinku joku yleinen versio, mikä on säätötulella esimerkiksi, oli, että tässä on poltin tässä niin kuin osittain tässä reiässä. Ja se puhaltaa sen tuhkan sillä ilmalla tavallaan tuonne, niin sinnehän mahtuu sitä vaikka kuinka hirveästi. Mutta tässä se tullaan puolessa päivässä, niin kuin, vaikka tuolla lootan pohjalla ei olisi mitään, niin se tullaan se kukkula siihen. Kun se siellä on niin tosiaan yhteen kohin puottaa. Tuohan ei puhaltamalla, niin kuin, sieltä vaan tuolla arinan liikkeellä tuuppuu. Mutta sitten tämmönen kola on tiellä. Muutenhan tässä pyörisi vaan se tuhkakakkara, kenties semmonen kakkuperkele kyyvissä vaan, mutta tuommoinen siinä nyt on, niin se pyörisi niinku tuolla on rako, niin se sopii se tuhka tuolta kiertämään näin. Ja mulla on niinku idea tässä koko hommassa se, että tuhkaruvi pyörii liian paljon koko ajan, vaikka hiljaa pyöriikin. Mut suhteessa siihen tuhkan määrään, mut silleen, että se on niinku tyhjä. Ja totta kai siellä nurkissa ja kulmissa ja joka paikassa on vanhaa tuhkoa, vaikka kuinka paljon, mutta se siellä ei sitä tuoretta hiilosta silleesti oo, koska se menee kaikki pois sitä mukkoon. Ja se silloin kestää tuo tuhkaruuvi hyvin, kun siellä ei sitä ahjoa oo siellä pohjalla. Varsinkin, jos on kovaa vetoa piipussa ja tuolta immöön sattumoisin ilmoa vielä tuolta tuhkaruuvin kautta, niin tässä nyt on vähän niin kääpäinen tuo putki, että ei varmaan pysty paljon imevään, mutta kumminkin, niin sehän hiilostaa ihan hurjana tuota. Minä olen nähnyt monessa paikassa, kun on tuhkaruuvi punahehkussa. Ja tuo akseli on katkenut niin kuin sulamalla poikki. Ei joskus sanotaan, että pitäisi olla sitä tuhkoa siellä, että se pinnalla olisi sitä kuumoa ja allalla kylmiä, mutta kyllähän se hehkuu niin kauan se tuhka, että jos se, varsinkin kun siihen ilmoon sopii. Ei se oikein niin päin onnistu. Ja tämä just mahtuu tämän kolaa lähtemään pois niin kuin tuolta altapäin, jos palopia on tässä paikallaan näin. Tämä lähtöä tästä. Se oli tässä ideana nyt kanssa. Niin. En ihan samanlaista ole. Aina muuttuu vähän nämä jutut. Että nyt yritin tehdä enempi semmoisen, että kaikki osat on ihan irti. Että tämäkin kakkara sopii lähtemään tästä poikkeen. Niin. Mutta joutuu tästä vähän vetäisemmän, kun tuo on tuolla vähän niin kuin alla. Tänne on mielessä laittoa jotta, että ei tieltä polttimon sivuilta ei täyttyisi tämä alapuoli kokonaan. Mutta se nyt on vielä mietinnässä. Että laitanko tuon palopiän pialle sinne niin kuin vai tähän alle. Joo. Putke tälle tuhkaruuville, se on 75 tuo ruuvi, niin ei löytynyt mistään eilen. Niin 3 mm pellistä pokkasin tuommoista 6-kulmasta putkeen. Niin en ole tuommoistakaan ennen tehnyt, mutta onnistupa hyvästi. Mutta sen verran opin heti, että paljon väljempi piti tuosta tulla. Mutta onneksi tuo nyt kävi kuitenkin, mutta ihan liian tiukkaa. Se ehkä ne teoreettiset mitat, mitä minä siihen hieron, niin ne oli ehkä ulkopuolen mitaksi jäi. Tuntui siltä. 2 palasta ja 60 astetta pokkasin 2 kohtaa aina. Tavallaan. Hyvin onnistui. Joo. Tämmösin tiivistyshökötyksen tähän laitan. Tämä on leikkasin semmosesta putkieristä. Tämmösestä. Tämä niinku 4 osaa leikkasin. Tuli semmoista koorua, mikä käy tuohon pelliurrangon. Ne ei oikein tiedä tästä, että minkälainen tässä on idea olla. Omassa mulla ei ole mitään, se palopian pelti mennöö tähän suoraan kiinni näin tätä vasten.
Se on vähän pienempi kuin tämä, että se uppoo tänne, niin kuin nytti. Mutta tässä kun on, on tuo paineilmanuohous, niin pitää olla tiivis ihan oikeasti tuo. Tullaa muuten tuhkoa ihan joka reiästä. Samaa tuossa, niin siinä villassa mikä on, niin siinä on tiukka reikä tälle. Tähän on tullut hydraulimoottori. 250 kerottorimoottori. Tähän tullaan vielä korvakko, mihinkä se pultataan kiinni. Sille. Ja 400 hydraulimoottori pyörittää sitä hakerollia. Että ainut sähkömoottori tullaan siis olemaan vaan se hydraulikoneen moottori. Sillä nyt tämmönen pelti. Tämän tein jo aikaisemmin tuohon, mutta se näytti, että se ottaa tähän kiinni, mutta ei se otakaan. Tuota, sitä vähän varisoo joskus ajan myötä sitä tuhkoa sitä palopian sivulta, niin että nyt ei menisi umpeen se kylki sieltä. Sielläpä se näköttää. Joo. Noihin korvakoihin tullaan se semmonen kieli, joka tunnustellaan sitä syötön määrää. Tämä on niinku meikäläisen oma juttu tämä, mutta taitaa noissa itävaltalaisissa olla sama idea. Mistä kumpiko oli keksinyt ekaksi? Tässä on plussa, tuossa on miinus, että kun tehoa halutaan lisää, niin siirretään tätä rajakytkintä tuonne päin, niin sillä hakkeen määrä kasvaa ja päinvastoin. Ja sitten on hyvä, kun jos tulisi vaikka semmoinen supermärkä klöntti, joka ei oikein pala, niin sepä ei syötä ennen kuin se on palannut. Tai toisin sanoen, jos tulet sammus tai sytyttäminen ei olisi onnistunut vaikka syksyn eka viileellä, niin sepä ei syötä, jos se ei ole palannut. Eli liekkivahin korvaa kokonaan tuo kielisysteemi. Sitten se vielä, siinä on vielä semmoinen juttu, että tuo ruuvin pää ei pala ikinä. Kun se, siellä on sen ruuvin ja kielen välissä on haketta aina. Niin se ruuvin pää ei edes näe sitä, niin kuin sitä tulta, kun se, siinä on tosiaan puuta välissä. Sitten se vielä... Se kieli vähän jakkaa sitä hakevirtoa vähän leveämmälle näin, että se ei keskellä ole semmoinen kasa, että tavallaan tuo leveys tullaan hyödynnettyä pikkusen paremmin, ei paljon. Tavallaan madaltaa ja leventää, että se on niinku ihan hyvä asia. Joo. En itsekään alun perin silloin 15 vuotta sitten tuohon uskonut, kun yhteen toiseen juttuun kehitin tuon kielisysteemin, mutta ajattelin, että ei se voi toimia, niin kuin, että se jumittuu ja kaikkea semmoista. Mutta kyllä se vaan toimii. Että ensimmäisessä näissä hakeversioissa oli ehkä semmoinen juttu, että sen kielen alta ei palannut, se ei tullut ilmoa siihen oikeisiin kohtiin, niin ei, se ei palannut kunnolla siitä kielen alta, niin se syötti aina myöhässä, koska se ei vajunut se, niin kuin se tunnusteluelin siellä alaspäin. Ai niin, pitää nähdä, missä se kieli on. Kieli. No niin, tiedä. Tiedä näin. Tämä siellä. Pannapas paikalleen se nyt. Noin. Noin. Niin se
aina on toiminut, harvo on juminut, mutta se, että se ei palannut kielen alta, niin sitten se ei syöttänyt niin täsmällisesti. Mutta nyt ne kulmapalat, nuo kulmapalat tuolla ja niihin alla oleva rako, mistä se puhaltaa paloilmoon, niin se polttaa just sitä kielen alta nyt. Niin on, toimii erittäin hyvin tuo kielisysteemi. Sehän on siis niinku tehotulella ollessa. Sitten taavolla, taavolle kun se jääpä, niin sitten se naksuttelu on niinku ajastetusti, että pysyy siellä se hiilos tai viretuli tai miksi sitä nyt sanotaan. Semmonen on tuon tarina. Nonni. Tuo, kun tässä hydraulimoottori pyörittää tuhkaruuviakin, niin kuin sanoin, mutta myös hakeruuvia, ja siinä on semmoinen pakitussysteemi siksi, että kun mulla tuo ruuvin ja putken välys on vähän tavallista pienempi. Tässä se on vähän reilumpi, koska tuo on isompi tehoinen tuo kattila, niin tuo isompi putki, vaikka ruuvi on sama, niin tuotto nousee helvetisti kahdestakin eri syystä. Mutta siinä pienemmissä se on se 145 ruuvi ja se putki on sisältä 150. Se on melko lailla kääpänä ja se kyllä välillä kanittaa ja hannaa siellä, mutta se pakitus mahdollistaa se koko homma ja se ei, siinä on sen verran vähän voimaa siinä hydraulimoottorissa tai siihen saa paljonkin voimaa, mutta kun saalapaarilla pyörii se, se on todennut, että se riittää, niin se ei jaksa särkeä mitään. Ei lähellekään, niin kuin, ei varmaan sillä kahdella salapaarillakaan jaksaisi niin tuommoista ruuvia särkettä 60 putki akselina. Mutta se tuo kieli mahdollistaa sen pakituksen, että se ei tarvitse mitään painetuntemuksia siihen tietää, että kun nyt tuo, tuota kieltä vasten tehotulella se syöttö kestää yleensä jonkun 2-4 sekuntia, niin se voi panna nyt vaikka 6 sekunnin piehä. Se joka kerta, kun se ruuvi pyörii, se saa sen käskyn, niin se lähtee laskemaan aikaa siitä, että kauan se syöttö kestää. Ja jos se olisi vaikka mennyt 6 sekuntia, niin se on merkki siitä, että se ei ole tullut sitä haketta. Ja se tarkoittaa sitä, että se on jumissa. Että voi se olla 10 sekuntia se raja. Harvoin se pakittaa kumminkaan todellisuudessa. Mutta sitten se kääntyy taaksepäin ja pyörii, pannaan sen verran aikaa siihen, että se kerkii ainakin yhden kierroksen ruuvi pyörähtää. Ei kyllä yhtään enempää, että yksi on hyvä. Koska jos paljon pyörii, niin se rupeaa sillä siilon perässä änkeämään sitä siilon seineen vasta ja se on huono juttu. Mutta se yksi kierros on hyvä ja sen jälkeen se jatkaa eteenpäin ja se on se sama sekuntimäärä olemassa siellä. Se joka kerta aloittaa se eteenpäin alusta. Ja sitten sille on pantu sitten yksi aikaraja lisää, että esimerkiksi 2 minuuttia, niin sen jälkeen se ei ole pysähtynyt, eli se syöttö onnistunut, niin se lopettaa kokonaan ja menee vikatillaan sitten. Et jos vaikka öljy loppuisi, letku katkisi, jotta tämmöistä, niin se 2 minuuttiin loppuu. Tai sitten vaikka yksi vaihe puuttuisi sähköstä, niin 2 minuuttia ehkä ei tuo hydraulikone, kun moottori kerkisi särkyä. Jos se siinä niin kuin ynnys paikallaan. Semmoisia juttuja tässä on. Sitten pitää ruveta piirustuksia kahtelemaan sitä siilosta tosiaan. Aloittaa se vielä tällä viikolla. Niin! Joku ihmettelikin mistä se tuo polttotekniikka jutu on keksinyt. En minä osaa selittää, olen 30 vuotta näitä kaiken maailman kaminoita tehnyt ja opetellut tätä hommaa. Pennosta asti ihmetellyt kammarin pönttöuunia, että miksi toinen vettä ja toinen Eeva jakku niin hyviä tämmöisiä juttuja. Mutta tuosta halon poltosta, niin kuin varmasti minun kahtojista siellä, niin useampi polttaa kattilassa halakoja kuin haketta. Niin kuin jossain lehdessä tai uutisissa lukkoo aina, että pitäisi pieltä sytyttää se halkokattila, niin kaikki melkein sanoo, että mielessä, että kylläpä et akka tiedä mitään pörkälentä. Minä olen 70 vuotta polttona halakoja. Niin. Se kyllä monella oikeasti ikävä kyllä on ihan halon poltto, että niitä voisi niin kuin myös polttoa ulkona kasassa sitten. Että kun rupeaa sillä tavalla miettimään, että kun halot on vielä yleensä
paljon parempi laatuisia keskimäärin kuin joku hakee. Että ne on kuivia ja tasakokoisia ja monesti koivua ja tälleen. Tosi hyvää puuta. Niin tota, ja halkokattila on monesti 40-60 kilowattia, harvoin 60 oman kotitalossa, mieluummin 40. Ja sitten tota, kun on nyt nähty tuon, esimerkiksi tuon arinapinta-alan, niin se on käytännössä niin kuin tämä jakkara, tuon kokoon. Ja siinä hakeetta on niin kuin tämän verran näin. Ja sieltä saa niin kuin lähtemään esimerkiksi nyt tota, niin kuin toista 100 kilowattia tehoa. Ja sitten jos pannaan halakoja. Halakoja pannaan tämä ala, mutta pannaan näin paksulti siihen. Ja alta sytytetään. Ja siinähän on varmaan niin kuin tuloillaan niin kuin varmaan 500 kilowattia enemmänkin. No sanotaan vaikka 500 kilowattia. Mutta se ei mahu palaamaan siellä. Eikä pysty palaamaan niin pienessä pönttö- tai uunissa, pesässä. Eikä semmoisille ilmamiarille. Tietysti ilmamiarilla sitä nyt rajoitetta, että se ei anna semmoisia maksimitehoja, mutta ne sadat kilowatit menee varmasti yli siellä niin kuin siinä alkuvaiheessa, ennen kuin se rupeaa hiipumaan. Että eihän se kattila pysty ottamaan sitä. Minä monelle sanon, että pankkee lämpömittari sinne hormiliitäntään, niin siitä vähän tullaa osviittoa siitä, että siellä jos sinne happea annettaisiin niin kuin joka kulmalla, joka mutkaan lisse, niin sitä liekkiä riittäisi varmaan sinne piippuun asti. Mutta kun se ei sua ilmoa tarpeeksi. Eikä saa sua hakkaa, koska se on liian pieni se kattila sille halkomäärälle. Mutta tätä kun vähän niin kuin lantroo, pannoo seokset kohdalle, niin sytyttää oikeasti sieltä pieltä. Ja ihan niin kuin viimeisten klapien alta periaatteessa. Ja lähtökohtaisesti ilmoo niin kuin yllältä ja allalta saman verran. Tää sille luukku, mutta tota, saman verran. Aloittaa vähäistä. Niin se on hallitumpi se teho siinä, niin kun se tullo niin kun pitempään ja pienempää tehoa, mutta huomattavasti pitempään. Kyllä se jossain vaiheessa se koko kasa pallaa, varmasti. Mutta pitkään se sinnittelee niin, että sillä allalla on kylmät puut ja ne odottaa sitä, että se hiilos vaijuu sinne. Että jos normi pesällisen polttaa tunnissa siellä, niin tota, kyllä se varmaan yli 1,5 tuntia pallaa se sama pesällinen, jos pieltä sytyttää. Ja ihan varmasti niin kuin säästää kattiloa, vähemmän karstottuu ja tota, hyötysuhe on huimasti erilainen. Että ensinnäkin siinä, että puhtaammin poltetaan, eli ei mä harakoile sitä palamatonta savukaasua. Ja toisekseen se, että se maksimi piikkiteho sieltä, niin tota, puttoo poikkeen ainakin osittain, niin sitä, ei sitäkään kautta mä harakoile. Huonoimmissa tapauksissa niin varmaan 50% sieltä puitasi siinä. Se riippuu ihan siitä pesään koosta ja tälleen. Sitä on helppo testailla ja opetella, kun kuitenkin talvella varmaan melkein joka päivä sitä puita siellä poltetaan siellä halkokattilassa, niin panna aina kellosta kahtoo, että moneltako pani pesälliseen ja tuota, kauanko pallaa ja paljonko lämpes vesi tai montako 10 astetta lämpes. Eihän se ole se alaraja aina sama siellä, mutta niin tulloo siinä eroja. Että ei ole sama, että poltetaan vaan puita. Kun siinä poltetaan niitä kaasuja ja se kaasutetaan sieltä arinan läpi tulevalta ilmalla ja sitten sinne ylös annetaan toinen ilma, niin se siellä syttyy sitten. Se on niinku se idea. Joo, siinä sitä öljyhöpöytystä yhdelle päälle. Siinä on piätyt siiloon. Tuolla on laakerin paikka sille peräpiässä, missä tullaan moottori. Putkea on katkottu pitkittäin ja poikittain. Siinä on kaikki pätkät. Just menin mukavasti 12 metrin salakkoon. Sitten tota, kun siinä minun siilossahan liikkuu vaan pohjalevyt rungon piällä, mutta ei raatoa vasten. Niin näihin putkiin päälle tullaan ruuvilla kiinni tuota semmonen muovisuikale. Huomenna aamuna lähden käymään Kuopiossa ja hain niitä
muovia. Alaa miksi sirkkeleityjä pätkiä, niin en tarvitse kuin ruuvata paikalle. Sen muovin päällä liikkuu sitten 5 mm pellistä tehty pohjalevy. Semmoinen jutska.